Tervetuloa Sipajätkäpään jälleen. Jotkut varmaan muistaisivat vähän vanhemman videon, missä arvostellaan semmoisen E39 menevän soittimen, mikä nyt olikaan ne Kins valmistettu Lapis-soitin, niin kun mä meinasin, että saa nähdä tuleeko tämmöisiä arvosteluvideoita lisää, niin nyt sitten tulee, kun ottivat Gearbestistä yhteyttä. Ja ensin vähän skeptisesti oli, että jaksaako sitä tehdä mitään, mutta tai olisiko mitään tarpeellista, mikä tähän kanavaan liittyisi. Mutta sitten tuli meiltä tarjossa tämmöistä dashcamia, mitä ei sinänsä mulla itsellä ole sinänsä tarvetta, mutta mua on ärsyttänyt se, kun monesti mulla on GoProta ja niiden kopioita ja vaikka mitään, mutta niissä tahtoo olla aina se ongelma, että kun jossakin radalla tai kiihdyttelmässä tai muuta, niin niissä on joko akku tyhjänä, tai sitten ne sekkoilee, tai sitten et vaan muista pistää päälle. Ja hyvin harvoin mitään inkaa sitten sattunut videoiksi tulemaan sen takia. Ja se on ärsyttänyt suuresti, kun vaikka mitään tapahtuu, mutta sitten mietitään nähdä dashcamia, mikä aina kun autossa on virrat päällä nauhoittaa, niin tämä on siis uskomattoman näppärä siihen, että aina kun oot jossakin radalla menossa tai muuta, niin se tallentaa sen videon sinne ja sillä selvä, niin ei tarvi aina miettiä, että tuleeko sitten videota tai muuta, ja eikä haittaa, jos ei haittaa akkuun loppumiset tai sitten muista nauhoittamaan, niin oikein näppälä. Niin arvostelenpa vähän tämmönen SJ-Camin, mikähän tämä nyt olikaan. SJ-Cam SJ-Camin Dash Plus bla bla bla, tämmönen dashcam. Tämä oli vähän arvokammasta päästä, näitähän saa 20-30kin dashcameja, mutta tämä oli joku 80 €, mitähän tässä oli wifit ja yönäyt ja kaikki mahdolliset. Ja speksit ihan peruskamaa. Tässä on Sonyn IMX291 tuo kuvakenno, ja se taitaa olla itse asiassa monessa vaikka noissa Raspberryn kameroissa ja muuta. Se on ihan perussetti, ja se tää mitä tälläkin lukee, niin pystyy tonni 80 60 fps videoon, niin se kennokin pystyy sillä, että se pitää ihan paikkaansa, ja sitten eikä se mitään spesiaalia. Sitten vielä wifi on, mitä vissiin saa wifillä nykäistyä nuo videot sitä pihalle ja sitä rattaa, niin perussettiin, niin katsotaanpa mitä tätä löytyy. Mulla itsellä on minkäännäköistä kokemusta dashcameista, niin tämä on ihan ensimmäinen. Ja tämä tosiaan tämä kamera tosiaan tuli sitä Gearbestiltä, ja vähän sitä sinänsä ristiriitaisia kokemuksia. Mä oon itse tuommoisen Tronxyn 3D-printerissä hommannut, ja sillä on nyt tullut tulosteltua kaikkia enemmän ja vähemmän tarpeellista, niin kuin tässä nyt tämmöiset E30 ilmaohjaajan kanavat, että saa vejettyä jäähytysputket siitä vakiosta tötterestä tuonne jarruille, niin nämä on tullut tulosteltua sun muuta. Tulosti kyllä pelaa pikkuähräksen jälkeen niin pitää, ja se tavara tuli ja oli edullista, mutta se vaan vähän ärsytti, koska vielä maksoin Gearbestille, että 15 päivän toimituksesta, mitä hittoa hän olikaan, ja oikeasti se kesti 3 kuukautta, ja ensimmäiseen 2 kuukauteen se ei ole edes lähetetty sitä tulostinta, vaikka se luki, että varastossa on, niin siinä mielessä on perseestä, mutta tämä kyllä taas sitten tuli nopea, että ei sen puolesta, että ei mennyt montaa viikkoa, kun tämä tuli. Niin, mutta katsotaanpa mitä täältä löytyy. Ihan fiksuolainen paketti ainakin, ei mitään muuta. Täällä vaan ihmettelin, mitä täällä on. G-sensori, eli periaatteessa rallaa pitäisi nähdä jopa G-voimatkin tällä vehkellä paljon ollut, ja aika laaja katselukulma. Mutta sitten lukee, että mitä Farah Capacitors, mitähän helvettiä tuo tarkoittaa. En tiedä, jotakin konkkia siellä on. Näin. Okei, meneekö kamalan näköinen tarra. Ja itse kamera näkyy tässä oleva, ja meneekö kookkaan näköinen laitos on kyllä ihan laadukkaan oloinen laitos. Vähän aika kevyt tämmönen, mutta siis näytöstää ihan hyvinkin fiksulta, ja kameramainen linssikin, mikä on sinänsä ihan feikkiä, koska kamera on tuossa minimaalinen tuossa keskellä, että en tiedä miksi ne on tuommoisen tehneet, mutta siitä löytyy itse kamera ja mikrofonikin ilmeisesti. Toivottavasti tuo mikrofoni on ihan hyvä, että saa koneäänet sun muuta sillä kuulumaan, niin näistä nyt Associated siellä näin, niin. Tästä löytyy imukuppiteline täällä, ja melko rimpula tunnustaa olevan tämä näin kevyt ja muovinen ja vääntyinen, mutta tämä kamerakkaan nyt ei paina yhtään mitään, että sinänsä ei varmasti haitanne. Ja täältä löytyy ilmeisesti
auton laturi piuhoineen. Sitten täällä onpa mukavan tuntuisia pusseja ainakin, jos ei mitään muuta. Eiku USB-piuha löytyi täältä. No niin, eli ihan kiitetään mittainen USB-piuha oli siellä ja sitten sen lisäksi vielä USB-autoadapterin ja mikä näkyy vielä ihan positiivista, niin näkyy olevan 2 paikkaa tässä kännykkääkin ladattua. Ja itse lähinnä ajattelin, että mä teen ihan sen kiinteän asennuksen, että tämä piuha menisi piilossa ja ei olisi mistään tupakasyöttimestä kiinni vaan. Niin testataan tällä tupakasyöttimen nyt alakuusen. Testataan tällä tupakasyöttimen nyt alakuusen ihan pelaamaan ja sitten myöhemmin teen semmosen kiinteän asennuksen tälle. Mutta joo, siellä oli tosiaan piuha ja ihan fiksu oloinen tänne autoadapteri tuolle tupakasyöttimelle ja teline ja itse kamerakin ja muutama tarra on ja käytöohjekin. Niin tämmöistä paketista löytyi. Niin katson, että varmaan joku kortti tälle hommata ja pistää paikalle ja katsoa miten pelaa. Kokeillaanpa. Tuo on aina se kaikista kivuossa. On kyllä ihan kaapeli on fiksu oloinen ja tämä on niinku varmaan fiksuma oloinen tämmönen USB-autolaturihomma, minkä on ikinä nähnytkään, tosi jämäkä ja oloinen. Ja kamera näyttää fiksulta, todella kevyt, mikä sinänsä ei haittaa mitään, jos vaan ajaa asiassa. Ja vähän rimpulainen teline, mutta tosiaan varmaan tuolle kevyydellä kameralla niin passaa. Niin. Tämmöstä löytyy, että se mitä vaikka vertaa jotakin 30 ja tämmöstä tuplasti kalliimpaa kameraa, niin kyllä ainakin niinku laadun olosta niin tavaraa saa, että selvä laatuero on tällainen hiistellessä halapohjaan näihin kalliimpiin kameroihin. Eli siinä on ainakin SI-kamista ihan hyviä kokemuksia itsellä. Mulla on semmosia niitten halapis action-kameroita, nää GoPro-kopioita on muutama, niin ne kyllä on pelannut ja ihan ok kuvaa. Toki niin kuin sanoin, niin akut niissä ei kestä niissäkään yhtään mitään. Tässä se pitäisi olla ongelma, koska se ottaa autosta virtansa. Niin sulkaistapa paikalleen tuo auto. No ja nyt pääsin näiden alkulopeneiden jälkeyskamera asennettuna. Ja, eli tuolla omalla imukuppitelillä pistin tommonen taustapelin taakse. Niin ei tarvitse turhaa katsella tuota kameraa tuossa tulilasissa. Itse asiassa Suomessa ei saisi tulilasia peittääkään sen kummemmin millään esineellä, että ei näkökenttä peity, niin sen takia jos on tuolla piilossa, missä se ei haittaa yhtään mitään näkökenttää tuo kamera. Ja asennus oli hyvinkin helppo, ei muuta kuin imukuppi tökätä vaan kiinni ja vääntää tuo vipu tuolta noin. Noin, tuolla on tuo kamera tosiaan pelin takana piilossa, tuosta jos vähän käännetään, niin näkyy tuolla, että ei haittaa ollenkaan näkökenttää. Ja tuolla tosiaan virtapiuha näyttää tulemaan, se on periaatteessa tehty ihan niin kuin jopa ohjeessakin oli tuolta, eli luikertelee tuolla verhon alla piilossa ja tuolla päin saattaa pikkusen näköäkin tuota johtoa ja mulla luikertelee tuolla piilossa ja sitten ja tämän käyttö on tosiaan tarkoitus, että otetaan tuo tupakasytin pois ja tää mukana tullut adapteri tuohon noin ja sen kautta tätä virtaa. Ja näköjään tässä on lukee 1 amperia ja 2,4 amperia. Tuo kamera näyttää käynnistyvän kummulla vaan tuossa, vaikka luki siinä ohjeessa, että 2 amperia ja muuta, niin jos tökätään vaikka tuohon 1 amperin juttua kiinni, niin se kamera lähtee meillä tuolla ylhäällä käyntiin ihan normaalisti. Noin sen näköinen se on ja se rupeaa tuolla heti nauhoittamaan, kun ne virrat menee päälle, kun SD-kortti paikalleen. Ja tässä on muutamia nappeja, tuossa saa mikrofoni eli äänentallennuksen pois päältä ja päälle ja tuosta päässään wifiin käsiksi. Ja tästä nopeasti niin poistetaan tuo faili, tai siis merkitään se faili, että sitä ei pysty poistamaan, että se on niinku tärkeä filu ja sitten tuosta kun otetaan noin, niin päästään tonne valikkoon. Täällä ei hirveästi pysty katsomaan mitä videota oli ja sitten päästään tonne setuppiin ja täällä on vissi, että kuinka pitkiä videopätkiä se laittaa ja tuossa saa HDR:n päälle ja liiketunnistuksen ja timestampin video. Itse en halua sitä siihen näköiselle ollenkaan, niin saa olla pois ja tuossa on sitten G-voima-anturille, että kuinka herkkänä se on ja GPS otetaanko sitä mukaan ja LDVS ei mitään käsitystä, tuossa ohjeessa oli lukenut mitä se tekee, mutta ehkä se selviää ja vaihdetaan kieltä ja päivämäärä sen asetinkin ja saa vissi, että minkälaisia piippauksia tämä tekee ja näytön säädin, en tiedä, no siellä on offina, mitä hänelle tarkoittaa ja Wi-Fi SSID voi vaihtaa ja salasana ja lisenssi, en tiedä, tuosta voi formata ja kortin tuosta napista ja
saa default-asetukset tuolta ja versionumerot. Semmoset tuolta asetuksesta löytyy, eli ei hirveästi aika perus ja tosiaan käyttää on hyvinkin helppoa, ei muuta kuin kortti kiinni ja piuha kiinni ja periaatteessa kun virrat on päällä, niin kamera nauhoittaa niin kuin pitääkin. Niin ei, kai siinä hyvinkin simppeli, että pitää nyt kokeilla, että miten tuo pelaa, minkälainen kuvanlaatu on, pistää seuraavaksi vaan. Sen verran mä tosiaan muutoksia vielä tähän, että niin kuin sanoin tuolla, ainakin mulla tässä autossa, että mä tupakasytyin jo aina päällä, että periaatteessa ei tämän tupakasytyin adapterin mukaan niin pysty käyttämään autoa, että se aina tuo kamera päällä, kun on tämä paikalla, että aina kun auto lähtee ajamaan, niin pitäisi nykiä tätä piuhaa irti tuossa, että minusta oikein hyvä ratkaisu, niin minäpä teen tähän omaa ratkaisun, mitä nyt käytetään tätä kameraa ja jätetään tämä vaikka mukaan tullut adapteri vaikka kännykän lataukseen silloin kun sitä tarvii, niin ei käytetä sitä ollenkaan. Ja siis tämä oma ratkaisu on vaan 5 voltin virtalähde kytkettynä suoraan auton sähköihin, niin että virtojen ollessa päällä kamerakin nauhoittaa. Ja parin viikon käytön jälkeen kamerassa ei ole yllätyksiä tai ongelmia paljastunut, ja tässä pari videopätkää, missä voitte kuvan ja äänenlaatua arvioida. Tuo oli siis täysin vasten aurinkoa ja noin hyvin selvisi siitäkin. Myös hämärässä kuvasta saa hyvin selvää. Eli semmonen pikkukamera. Oikein siis mitä mä ymmärrän Dashcameista, niin ei mulla ole oikeastaan mitään valitettavaa, että tuo, niin kuin sitä videolta näette, niin hänen laatu minusta yllätti erittäin positiivisesti, eli ei nyt mitään hirveätä hivilaatua ole, mutta se mitä mulla on GoPro tai niiden kopioita, niin kyllä tässä on parempi äänenlaatu mitä niissä on, eli ihan hyvin saa selvää mitä autossa tapahtuu ja mitä moottorista kuuluu ääni ja se muuta, ja kuvalaatukin, niin oikein hyvä kuva on. Niissä edelleenkin parempi kuva, missä meikä GoPro bla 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 kopioissa. Että ei mulla mitään uusinta heroa oo, mutta kumminkin niin niistä järkevää hintaisista, mitä on joskus saanut hommattua, niin kyllä tässä on ollut paras kuva. Onhan vähän semmoista pientä pakkasartifaktia tämänkin videossa, niin kuin monessa muussa, missä ei hirveätä vääntövoimaa oo siellä prosessorilla niin mukana, mutta ihan ei minusta mitään valittavasti, että kaikki toiminnot on mitään ja ollut luotettavasti. Kaikki videot on tallentunut tonne kortille. Ja 16 kortti mulla tuolla sit sisässä on, mutta melkein suosittelen, että ainakin 3.2 pistää, kun tuo tonni 80 60 fps video, niin se kyllä aika äkkiä tallettaa tuon 16 gigaa. Sitä olisikaan vapautta ehkä, ei edes tuntia saada videota tonne sisälle, että 3.2 kortti varmaan ainakin saa olla sinne tilalle, pitää itsellekin vaihtaa tuonne. Ja en kai siinä, jos haluaa hyvä ja toimivan Dashcamiin, niin tämmönen. Ei mulla ainakaan valitettavaa. Käytän jatkossakin tätä näin. Ja sitten vielä semmonen tarkennus tuohon, että vaikka alussa mainitsin, että tässä ei ole akkua sisällä, mutta ainakaan tuossa spekseissä ei lukenut mun mielestä se mitään, mutta kyllä sillä itse asiassa on pieni akku, eli kun asetat sinne päivämäärää muuta kohdallaan, niin se pitää ne siellä tallessa, vaikka ei tule yhtään virtaa tuonne. Ja itse asiassa kun auto vaikka sammutat, niin se pitää jonkun aikaa tällä kamera vielä päällä sen jälkeen. Että kyllä se jonkunnäköinen akku tuolla sisällä on. Ei varmaan kovin iso ole, mutta kumminkin ei tää ainakaan niin tällä ei saa päälle erikseen tästä näin. Mutta pysyy päivämäärät muuta tallessa siellä, mikä on erittäin hyvää. Niin